on pakko ottaa ne koulukielet mukaan. No joo, hei on. Meillä on vaikka kuinka pitkä matka edessä. Ja on sullakin sitten autossa jotain tekemistä. Sitä paitsi opettajakin sanoi, että olisi syytä vähän harjoitella sitä lukemista. Kun se Aapelen on ihan tylsä. No olkoon vaan vaikka kuinka tylsä. Mutta sen kanssa oppii lukemaan. Ja se lukutaito ei ole mikään itsestäänselvyys kaikille. Sen oppii vaan harjoittelemaan. No niin, hyppääs kyytiin, niin sitten mennään. Morjes. Tää on nyt tässä näin, niin ei sulla sattuisi olla mitään tietoa siitä, missä olisi joku korjaamo tai huoltamo? Ihme tyyppi. Se ei varmaan ymmärtänyt, mitä mä sille sanoin. Ja varmaan ajatteli, ettei se lukutaito ole kaikille ihan itsestäänselvyys.